Tässä videossa mä esittelen kaikki mun Slays-tyypit ja sitten eläimet, eli koirat, kissat, puput, nää. Ja joo. Tässä on Riikka ja se on 18 vuotta ja se on meidän kärryajaja. Tässä on Ella ja se on yksi tallityöntekijöistä ja joo. Tässä on Jemina ja se on Ellan paras kaveri ja Jemina on siis tämän tallin omistajan tytär. Ja joo. Tässä on tallin omistaja ja hänen nimensä on Milena ja tuo juuri äskeinen tyttö oli juuri hänen tyttärensä. Tässä on Milenan puoliso, eli siis Markku ja joo. Tässä on Siiri ja tässä on toinen tallin omistajan tytär ja joo. Tässä on vielä kolmaskin tallin omistajan tytär ja hänen nimensä on Alina. Tässä on tallin omistajan Alinan ja Siirin kaveri Emma. Tässä on tallityöntekijä Sebastian ja hän on tehnyt tällä jo vähän aikaa tallitöitä ja joo. Tässä on vielä kolmaskin tallityöntekijä Maarit ja joo, sitten siirrytään vaan eläimiin. Tässä on tallikoirat Suklaa ja Kinuski. Tuo ruskea on Suklaa ja vaaleampi on Kinuski. Tässä on tallin kaikki puput. Ja tuo, kenellä on pieniä raitoja, niin hän on Raitu. Ja hänen alla olevansa pikkupentu, niin se pentu on siis Raitun. Ja sen nimi on Harmu. Ja tuo venyttelevä kissa on Täpli. Ja mustan kissan nimi on Hilla.